Suremittari. Jatkuvaa oppimista tarvitaan enemmän kuin koskaan. Mutta tukeeko se oikeasti liiketoimintaa? Moni PK-yritys kehittää osaamista tuntuman varassa ilman tietoa vaikutuksista. Suremittari auttaa näkemään, miten oppiminen vaikuttaa yrityksen suorituskykyyn, tuottavuuteen ja tavoitteiden saavuttamiseen, elinvoimaan, työhyvinvointiin ja pitkäjänteiseen kasvuun, resilienssiin, kykyyn selviytyä muutoksista ja kriiseistä. Mittari perustuu selkeään liikennevaloasteikkoon. Se yhdistää dataa ja henkilöstön kokemuksia. Tulokset ohjaavat kehittämistoimet sinne, missä oppimisella on suurin vaikutus. Mittari tukee vastuullista vientiä tuomalla ESG-periaatteet osaksi oppimisen johtamista. Suremittari tekee oppimisesta näkyvää, mitattavaa ja liiketoimintaa tukevaa. Se auttaa tekemään parempia päätöksiä tietoon perustuen. Ota käyttöön maksuton prototyyppi ja kokeile, miten oppiminen voi vauhdittaa yrityksesi kasvua.